Hallitsematon maahanmuutto on muodostunut vakavaksi ongelmaksi koko Euroopassa, niin myös meillä Suomessa. Maassamme on ennätyskorkea työttömyys ja tilastot eivät kerro edes koko totuutta työttömien määrästä, koska yli 100 000 työtä vailla olevaa siivotaan jatkuvasti lyhyille koulutusjaksoille ja yhteiskunnan varoin työkokeiluihin ynnä muihin. Näin saadaan aina liian pienet luvut oikeaan tilanteeseen nähden, ja meillä on siis omastakin takaa satojen tuhansien ihmisten työvoimareservi jatkuvasti työttöminä. Kerropa Janne, mitä mieltä olet näistä ongelmista? Suomi lisää jälleen kiintiöpakolaisten määrää tulevalle vuodelle verrattuna edellisvuoteen. Lisääntyvä pakolaisten määrä lisää niin kutsuttua sossusurffailua, ja suurin osa maahanmuuttajista onkin elintasopakolaisia, jotka eivät edes halua työskennellä yhteiskunnassamme, vaan elää kansalaisten verovaroin. Suomen ei pidä jatkaa tolkutonta maahanmuuttopolitiikkaa, eikä pakolaismäärää pidä entisestään lisätä, vaan päinvastoin luopua kokonaan. Työperäinen maahanmuutto vesittää suomalaisten työttömien työllistymistä ja pahentaa näin jo muutenkin työttömien asemaa. Maahanmuuton kustannukset pitäisi tehdä läpinäkyviksi, koska maahanmuutosta on tullut Suomelle business. Kerroit tuossa juuri, että maahanmuutosta on tullut business. Eli tiedossa on, että sadat ihmiset ansaitsevat joko välillisesti tai välittömästi leipänsä maahanmuutosta. Nyt myös maahanmuuttajien tekemät rikokset ovat viime aikoina puhuttaneet. Lääkkeeksi on esitetty jo useissa Euroopan valtioissa maasta karkotusta vakavissa tai toistuvissa rikoksissa. Janne, miksi siis maastakarkoituksen kynnystä tulisi madaltaa? Viime aikoina olemme saaneet lukea lukuisista ulkomaalaistaustaisten henkilöiden syyllistyneen törkeisiin henkirikoksiin. Ulkomaalaisten tekemät rikokset ovatkin olleet kasvussa viime vuosina. Kulttuurilliset erot ovat liian suuret, ja osalla ulkomaalaisista ei ole aikomustakaan omaksua suomalaista kulttuuria eikä elintapaa. Suomen tulee laskea maastakarkoittamisen kynnystä ja keventää maastakarkoittamisen byrokratiaa. Jo varhaisessa vaiheessa havaittuun häiriökäyttäytymiseen on reagoitava nopeasti ja määrätietoisesti, ettei vastaavia tapahtumia pääsisi tapahtumaan. Tämä on kansalaisten turvallisuuden näkökulmasta perusteltua. Suomen kansalaisten etujen mukaista politiikkaa. Maalaisjärjellä. Äänestetään meidän mies Janne Halunen eduskuntaan.